Joo, hei vaan kaikille hyvää iltapäivää. Mun nimi on tosiaan Juha Pulmuranta ja kaveri tässä vieressä on Esa Hals ja me varmaan puhutaan vuorotellen, niin ehkä pärjätään. Puhutaan mikrofoniin. Yhdellä mikillä. Tosiaan tullaan Varsinais-Suomen liitosta ja tarkemmin sanottuna sieltä lounaispaikasta, mikä tässä Annikankin puheenvuorossa esiintyi tämä lounaispaikka, eli paikkatietoverkosto, jonka nimi on lounaispaikka ja se toimii Varsinais-Suomen liiton yhteydessä, eli me istutaan siellä Ratapihan kadulla ja meillä on semmoinen pieni muutaman hengen tiimi tässä lounaispaikkaverkostossa ja saatiin nyt oikeastaan pikahälytyksellä kutsu tulla pitämään tämä esitys ja ehkä jossain vaiheessa huomataan, ettei ole ihan viimeistelty tätä loppuun asti, mutta yritetään kuitenkin pärjätä. Mites toi dianvaihto hoidetaan? Tässä, okei. Okay. En tiedä, miten moni on nähnyt tämän näköisen sivun, mutta tämän näköinen sivu on löytynyt lounaspaikka.fi-osoitteesta vielä noin vuosi sitten, eli 2014 tehtiin tämmöinen esiversio Lounais-Suomen aluetietopalvelusta, mikä kokosi yhteen tämän alueen julkisten tahojen tuottamia tietopalveluita. Ja tämä esiversio, niin tämä oli lounaispaikan työn tulos, eli nähtiin, että tämmöinen verkostomainen toimintatapa on tosi hyödyllinen ja kannattaa kerätä eri tietopalveluita yhteen osoitteeseen. Ja tämä toimintatapa nähtiin niin toimivaksi, että vuonna 2014, kun kesällä julkaistiin uusi maakuntastrategia vuosille 2014-2017, niin tämä aluetietopalvelu-idea nousi tosi merkittävään rooliin, eli kun maakuntaohjelma koostuu 25 toimenpiteestä, niin tästä aluetietopalvelusta tehtiin niin ne toimenpiteiden tämmöinen tietoperusta, eli koko maakunnan yhteinen tämmöinen yhteistyöalusta ja tietoperusta. Semmoinen alusta, mikä yhdistää ihmiset ja avoimen tiedon. No sitten tehtiin suunnittelu ja määrittely ja vähän töitäkin siinä välillä ja sitten sen seurauksena julkaistiin lounaistieto, aluetietopalvelu viime syyskuussa, eli syyskuussa 2015. Ja se oli sitten askel eteenpäin, eli vaikka ne palikat oli osittain siinä sivaissa samat, niin saatiin paljon vietyä teknisiä ratkaisuja eteenpäin ja niin edelleen. Ja idea tosiaan, en tiedä miten tuttu tämä aluetietopalvelu teille ylipäätään on, mutta siis se koostuu eri verkostoista. Ja kun maakuntastrategia nosti tämän lounaistiedon niin merkittävään rooliin, niin samalla Varsinais-Suomen liitto päätti, että se koordinoi tämän palvelun kehitystä ja eri verkostot, muut tahot, korkeakoulut, elyt sun muut saa osallistua tai käyttää sitä alusta ja osallistua sen tekemiseen ja kehittämiseen omalla työpanoksella tai rahoituksella, mitä vaan parhaaksi näkee. Ja tällä hetkellä niin se sisältää Varsinais-Suomen liiton tuottamat lakisääteiset tämmöiset tietopalvelut, eli tuosta kuvasta, kun katsotaan vasemmalta, niin siellä on tietoa asukasluvusta. Sieltä löytyy myös paljon muuta tilastotietoa, mitä Varsinais-Suomen liitto tuottaa. Sitten siellä on, puhutaan inventoidusta rakennuksista. Se tulee, toi tieto-osio tulee Turun museokeskuksen kautta, eli siellä on tämmöinen maakunnan niin kuin rakennus- ja kulttuuriperinnön inventointiportaali, ja se tieto tulee sitä kautta. Sitten on ympäristöteoista puhetta. Sen tietosisällön tuottaa ELY-keskus, eli ELY-keskus koordinoi, vie eteenpäin Lounais-Suomen ympäristöohjelmaa ja tekee sitä työtä tämän lounaistiedon kautta. No sitten karttapalvelu, se on paikkatietoverkoston ydintä, eli he tuottaa tämän karttapalvelun, ylläpitää niitä kartta-aineistoja, vie sitä karttapalvelun teknistä kehitystä eteenpäin. Ja sitten lopuksi toi avoimen datan osio, josta Esa kertoo hetken päästä sitten tarkemmin. Mutta nämä on ne palikat, mitkä siinä tällä hetkellä on, ja me ollaan saatu tosi hyvä vastaanotto, ollaan hirveän innostuneita siitä, että saadaan olla kehittämässä tätä palvelua. Ja
Se on nimenomaan lähtenyt liikkeelle, tai siitä on muodostumassa semmoinen yhteistyöalusta, mikä siitä on pitänyt tullakin. Tuossa lyhyesti vielä, eli ollaan seurattu kävijämääriä, ihan hyvältä näyttää, noi luvut on nyt jo vähän vanhentuneita, mutta tuosta. No sitten lyhyesti vielä hyödyistä. Noin ylipäätään, eli tilastotietoa löytyy, ja idea on se, että me ei haluta, että meidän tai kenenkään muunkaan tarvitse nähdä hirveästi vaivaa, jotta ihmiset saadaan tulla tänne lounaistieto.fi-osoitteeseen, vaan nämä tiedot, mitä tänne kerätään, niin ne on upotettavissa myös esimerkiksi kuntien sivuille, ja niitä kuntia on nyt jo lähes 10, jotka on ottanut näitä tilastoupotuksia käyttöön, ja se on lähtenyt hienosti liikkeelle. Ja sitten avoin data. Tässä nyt on, tämä dia on vanhasta esityksestä, mutta yksi tämmöinen niin kuin avoimen datan sovellusmahdollisuus, eli visualisointi. Tässä on esimerkkinä Varsinais-Suomen liiton talousarvio vuodelle 2016, olisiko ollut menot vai tulot, kumpi siellä nyt onkaan, tuotot. Ja että miten ne jakautuu. Ja tämäkin on tietty päätöksentekijä, oli hirveän paljon havainnollisempi tapa niin kuin tarkastella sitä tietoa kuin pelkät luvut jossain Excelissä. Ja meillä on yksi datan visualisointiin keskittyvä henkilö, joka pystyy näitä tuottamaan suht vaivattomasti. Tässä vaiheessa hypätään enemmän tähän avoimen datan maailmaan ja dataportaalin, ja Esa saa puheenvuoron. Joo, kiitos. Noin. Mitäs mä nyt teen? Joo. Siinä oli varmaan tyhjä välissä. Okei. Joo, eli meillä on tällä hetkellä tosiaan meillä on tämmöinen dataportaalityö tuon Kuusaika-hankkeen osalta kovasti käynnissä. Tämänhetkinen toteutus, mikä meillä on tuolla lounaistiedossa, on tämmöinen väliaikainen, mutta tämän dataportaalityön saattelemana me saadaan sitten tämmöinen avoimen datan katalogi, johon kuvataan kaikki nämä avoimet tietoaineistot, joita me itse tuotetaan ja jota sitten saadaan verkostojen kautta. Ja tästä nyt näkyy sitä, että tosiaan sitä työtä tehdään 6 kaupungin kesken ja se on hyvässä vauhdissa. Syksyllä meillä pitäisi olla sitten valmis dataportaali. Se portaali pitää sisällään muutakin kuin pelkästään sen katalogin, siksi se on nimetty vähän vanhahtavastikin ehkä portaaliksi. Sinne tulee myös käyttömääristä tietoa. Sitten siellä pystytään, osa aineistoista on tämmöisiä staattista tilastotietoa, osa saattaa olla jotakin rajapintoja. Voidaan vähän katsoa, kuinka paljon mitäkin aineistoja on käytetty, minkälaista käyttöä rajapinnoille, ehkä jakaa käyttöoikeuksia rajapinnoille ja näin poispäin, tämmöistä laajempaa kokonaisuutta sitten. Tämä ei tosiaan ole se portaali tässä. Tämä on Trello, jossa näkyy niitä ajatuksia, mitä siihen portaaliin on tarkoitus tulla. Ei muuten ihan oikein näy. Okei. Okay. Joo, mutta varmaan saatte nämä kalvot toivottavasti. Tässä näkyy sitten Helsingin toteutusta. Siitä HRI on toteuttanut tämmöisen, eli Helsinki Region InfoShare, joka tekee vähän samanlaista asiaa kuin me tehdään täällä Lounais-Suomessa. He tekee tuossa Uudellamaalla, Helsinki, Espoo, Vantaa. Tässä on näkymää siitä heidän datakatalogistaan ja heidän tämmöisestä dataportaalista, millä tavalla sieltä voi tietoja etsiä, minkälaisilla hakusanoilla ja millä tavalla niitä on kategorioitu. Esimerkiksi jos tai kun sinne yliopiston dataa tulee, niin sinne voi tulla tämmöinen tutkimustieto, jolla on jonkinnäköisiä alakategorioita ja jotakin tageja, tämmöisiä tunnisteita tai miten sitten sitä tietoa voidaan siellä paremmin vielä tai sen löydettävyyttä voidaan parantaa ja sitä tietoa voidaan paremmin jäsentää.
Tässä on sitten esimerkki siitä, minkälaista tämmöisestä yksittäisestä datasetistä, niistä sitä avoimesta datasta täällä varmasti paremmin kuin missään ymmärretään se, kuinka tärkeää tuommoinen metatieto, semmoinen selittävä tieto tämmöiselle tietoaineistolle on. Ilman sitä itse aineistoa on hyvin hankala käyttää. Siinä metatiedossa täytyy kuvata, tässä aiemmin tuli esille se lisenssi, se on tosi tärkeä osa. Me suositellaan sitä Creative Commons by 4 lisenssiksi. Sitten tietoaineiston laatua voi käyttäjät siellä kommentoida. Sitten tietysti milloin se on päivitetty se tieto, mitä se tieto pitää sisällään, missä muodossa se tieto on ja näin poispäin. Tämmöistä selittävää tietoa kerätään sinne ja se on niinku siinä ikään kuin sen datakatalogin ytimessä. Sitten me halutaan tietysti vaikuttavuutta ja näkyvyyttä sille tiedolle. Ja jos me vaan pelattaisiin täällä Turussa, niin sitten muualla Suomessa ei välttämättä ehkä löydettäisikään niitä meidän tietoja. Mutta tässä 6 ajan puitteissa meillä on tarkoitus toteuttaa, tai meillä on olemassa jo Suomessa tämmöinen avointdata.fi, joka koostaa sitten koko maasta tietoja. Ja nämä meidän paikalliset datakatalogit, sieltä haetaan ne tiedot suppeammassa muodossa tuonne kansalliselle tasolle. Ja sitten tässä on ihan vasta avattu tämmöinen EU-laajuinen dataportaali, josta sitten pääsee katsomaan EU-laajuisesti näitä avoimia tietoaineistoja. Tämä on tietysti se niin kuin tavoitetila, koska meillä ei vielä sitä datakatalogia ole. Se on tarkoitus tulla tässä syksyllä, niin luonnollisestikaan tätä toiminnallisuuttakaan ei vielä ole, mutta sekin toteutetaan tämän vuoden aikana kuitenkin. Joo. Joo, jatka vaan. Joo, eli avoin data on tosi merkittävässä osassa tätä lounaistietopalvelua, mutta sen lisäksi lounaistieto pitää sisällään paljon jalostettua tietoa, sellaista tietoa, mitä vaikka alueen päätöksentekijät voi käyttää ihan sellaisenaan, ja tässä taustalla on esimerkkinä lounaispaikan tuottaman karttapalvelun avulla tehdystä visualisoinnista siitä, että miten alueen, olisiko nämä nyt ollut ala-asteen koulut on saavutettavissa. Ja ajatellaan kuntaliitoksia tai muita, ihan vaikka yksittäisiä asukkaita, jotka miettii uutta asuinpaikkaa, niin tällä tiedolla saattaa olla paljon käyttöarvoa siinä tapauksessa. Ja tästä karttaa palvelusta muutenkin, niin siinä on yli 300 eri aineistoa, jotka on tarkasteltavissa ihan vapaasti. Ja kaikki sellainen avoin tieto, mikä on paikkaan sidottu, eli avoin paikkatieto, niin se on täällä karttapalvelussa tarkasteltavissa. Ja siinä mielessä tämä lounaistieto ero vaikka tästä Helsinki Region Infosea-palvelusta, että siellä ei tätä karttapalvelutoimintoa ole. Eli tämä on semmoinen niin kuin lisätoiminnallisuus siihen verrattuna, mikä tässä palvelussa on. Lounaistieto, niin kuin sanoin alussa, niin se on yhteistyöalusta ja työkalu sille yhteistyön tekemiselle. Ja varsinaisen Suomen liitossakin esimerkiksi niin ylläpidetään monia erilaisia maakunnallisia verkostoja, niin kuin matkailuverkostoa tai tätä maakuntaohjelmaan liittyvää kumppanuusfoorumia. Avoimen datan verkosto on tällä hetkellä rakenteella ja niitä on paljon muitakin. Ja sitä varten ollaan haluttu luoda, käyttää uusia työkaluja sen työn parempaan koordinointiin. Ja tässä on esimerkkinä tästä maakunnan kumppanuusfoorumista tehdystä visualisoinnista. Eli jokainen tuommoinen pallura edustaa yhtä henkilöä, joka on luvannut edistää jotenkin maakuntaohjelmassa, jotain maakuntaohjelman toimenpidettä. Ja tuossa tuo oikea kuva niin on pieni zoomaus sitten sinne lähemmässä, eli nähdään, että siellä on oikeasti henkilöitä noiden palluroiden päässä, ja jatkossa tavoitteena on se, että tätä voisi käyttää myös ihan niin kuin asiantuntijahakuna, eli kun sä klikkaat jonkun henkilön nimen, niin sä näet hänen yhteystietoja ja mahdollisesti tietoja myös hänen osaamisestaan ja intresseistään. Ja
Tämä on tietty sellaista, mikä vaatii rekisteriselostetta ja muutenkin herkkyyttä sen suhteen, ettei ihmistä lisätä tuonne hänen tietämättään, mutta nämä on kaikki yritetty mahdollisimman hyvin ottaa huomioon. Me ollaan huomattu tässä noin vuoden kahden aikana, kun lounaistieto on tehty, että siitä on tullut semmoinen toiveiden tynnyri. Eli ihmiset, kun näkee tällaisen palvelun ja hoksaa sen mahdollisuudet, niin niitä ideoita tulee ihan hirveästi. Ja tässä on pieni osa niistä ideoista, mitä on heitetty, että mihin tätä lounaistieto-alustaa voitaisiin käyttää. Ja tämä siitepölydatan avaaminen, tämä on tosi hieno avaus myös yliopiston suuntaan, että sitä pitäisi entisestään vahvistaa sitä yliopiston, niin kuin, miten mä sanoisin, kumppanuutta, sitä mukanaoloa, yhteistyötä, että tällä hetkellä yliopisto tietenkin on paikkatietoverkoston toiminnassa mukana, mutta paljon enempäänkin olisi kyllä mahdollisuuksia, varsinkin tämä avoin tieto on semmoinen, mikä varmasti yhdistää eri toimijoita. Lyhyesti vielä tavallaan niin kuin next stepit, että mihin suuntaan lähdetään, niin 19. päivä helmikuuta on aluetietofoorumi Logomossa. Mä muistan, olisiko siellä vielä ilmoittautuminen auki, en ole ihan varma. En sitä ole hoitamassa, mutta lounaistieto.fi-osoitteesta kun katsoo, niin siellä on tietoa tästä tapahtumasta. Ja koska maakunnan liitto palvelee kuntia, niin kunnat on tietenkin meidän niin kuin prioriteettilistalla. Ainakin toistaiseksi hyvin korkealla, että katsotaan, mitä sitten toi aluehallintouudistus sitten vaikuttaa näihin kuvioihin, mutta näin nyt ainakin vielä. Ja käytettävyystutkimus on nyt alkamassa, se on yksi yhteistyömuoto, mitä tehdään yliopiston kanssa, eli tämmöinen projekti Asset-tiimi tulee tekemään tässä kevään aikana niin kunnissa lounaistiedon käytettävyystutkimusta. Ja tämä siitepölydatan avaaminen on tosi kiinnostava keissi ja mietitään sitä, että miten saadaan sitä tämmöisen sovellus, joko alueelliseen tai sitten kansallisen sovelluskehityskilpailun kautta, niin siitä datasta synnytetty erilaisia joko mobiilisovelluksia tai visualisointeja. Että siitä varmaan voidaan yhdessä vielä palaverata jossain vaiheessa. Ja korkeakouluyhteistyötä muutenkin tullaan tekemään jatkossa, eli kaiken näköistä, jos teille syntyy tai ideoita tai teillä on joku mielikuva tai mielipide lounaistiedosta, niin mielellämme kuullaan se, koska liian usein me ei yliopistolla ole ainakaan vielä käyty, eli käytetään nyt tilaisuus syödyksi. Mutta tässä olisi varmaan tämä meidän esitys, ellei tule jotain kysymyksiä, mutta kiitos. Kiitos Juha ja Esa. Olisiko nyt kysymyksiä lounaistieto.fi-palvelusta? Kiitoksia mielenkiintoisesta esityksestä. Olen Jenni Hyppölä ATT-hankkeesta ja haluaisin kysyä, että miten te teette yritysyhteistyötä, miten vedätte yrityksiä mukaan käyttämään tätä dataa ja minkälaisia keissejä teillä on tämän suhteen ollut? Kiitos, hyvä kysymys. Esa pari kertaa mainitsi sanan kuutosaikahanke, eli se on kuuden suurimman suomalaisen kaupunkiseudun yhteinen hanke, jossa rahoitus tulee Euroopan aluekehitysrahastosta ja siinä Uudenmaan liitto rahoittajana niin on laatinut indikaattorit, ja indikaattorit kaikki koskee sitä yritysyhteistyötä, että minulla pitäisi olla vastaus tähän, ja toivottavasti onkin. Eli ensinnäkin 2015 tammikuussa alkoi tämä kuutosaikahanke, ja aika pian sen jälkeen muodostettiin tämmöinen yrityspaneeli. Mä en nyt ihan tarkalleen muista, miten paljon yrityksiä siinä on, mutta sanoisin, että reilusti yli 100, ehkä jopa 150, jokaisesta näistä kuudesta kaupungista laajemmaltakin. Ja ollaan tehty sitä, että ollaan kysytty niiltä, että mikä olisi oikea tapa hankkeena tavalla aktivoida yrityksiä käyttämään sitä dataa, mikä olisi se tapa, tai mitkä olisi ne tavalla kokoontumisen muodot, seminaarit tai verkostoitumistapahtumat, että he saisi luotua tai synnytetty uusia ideoita ja luotua alihankintasuhteita ja niin edelleen. Ja sen lisäksi tiettynä sovelluskehityskilpailut on ollut, ne nyt pääasiassa yleensä houkuttelee opiskelijoita eikä niinkään yrityksiä, mutta
erilaiset seminaaritapahtumat, Mindtrack-tapahtuma viime syksynä Tampereella. Ja nyt oli erittäin hyvä onnistunut tilaisuus tuossa pari viikkoa sitten Kuntaliitossa, joka oli kuntien avoimen datan seminaari, mutta me kutsuttiin sinne näitä meidän yrityspaneeliyrityksiä. Tavallaan törmäytettiin ne näiden kunnan edustajien kanssa ja yritykset lähti tosi mielellään sinne mukaan ja saatiin hyviä ideoita siitä, että mitä kunnat voi tehdä sen eteen, että avoin data oikeasti jotenkin hyödyttää sitä aluetta tai kuntaa, synnyttää uusia palveluita. Eli kiitos, mielenkiintoinen esitys. Mä oon Sari Räisänen ATT-hankkeesta. Mä koordinoin näitä osaajakoulutuksia. Meillä on ensi syksy, tai niin kuin tämän vuoden syksyllä painopistealueena on nyt tämä tiedon hyödyntämisen näkökulma, että me avataan dataa ja miten me voitaisiin sitä sitten hyödyntää. Eli just niin kuin tämä yritysyhteistyö, tämän tyyppinen. Eli niin kuin meidän tarkoituksena on nostaa jotakin hyviä käytänteitä ja muita, niin tavallaan, niin kuin, että olisitteko te kiinnostuneita sitten tämän tyyppisestä yhteistyöstä. Eli tavallaan, että mitä sieltä nyt nousee, sellaisia hyviä esimerkkejä, niin niitä voisi sitten hyödyntää vaikka tuolla oppilaitosmaailmassa, koska niin kuin yliopistoilla, ammattikorkeakouluilla on tosi paljon dataa, ja sitten lähdetään miettimään, että miten sitä voitaisiin hyödyntää. Niin. Joo, ehdottomasti. Ja itse asiassa meillä on yksi indikaattori tässä hankkeessa, niin rahoittaja seuraa niiden yritysten määrää, jotka aloittaa jonkinlaisen TKI-yhteistyön korkeakoulujen kanssa. Ja tämä on ollut sellainen niin päänsäryn aihe monelle, että mitä se tehdään. Tosi mielellään kyllä niin kuin tehdään yhteistyötä. Mä voisin kysyä myös yhden kysymyksen, oli siitä löydettävyydestä, ja meillähän siinä, jos me palataan aamun ensimmäiseen aiheeseen meidän datapolitiikkaan, niin siinä myös se viitattavuus, että onko mietitty näitä yliopistoille tärkeitä asioita tavallaan, että myös esimerkiksi yliopistosen tiedon lähteenä sitten näkyisi tässä avattavassa aineistossa? Hei, ei ole. Lyhyt vastaus. Eli meillä ei ole vielä ollut tämmöistä tähän mennessä niin vahvaa yliopistoyhteistyötä, että meidän olisi tarvinnut tai pitänyt miettiä sitä, mutta tietysti kaikki, se määrittely on nyt meneillään, että nyt on just se oikea aika tavallaan hyvätä siihen kelkkaan, jotta saa äänensä kuuluville. Et mä oon ihan varma, että kaikki haluaa niin kuin mahdollisimman paljon, tuommoisella tutkimustiedolla on niin kuin varmasti valtava potentiaali, ihan niin kuin liiketoiminnallinen ja muutenkin niin kuin yhteiskuntaa eteenpäin vievä, niin varmasti kaikki haluaa sen datan sinne, joten avataan se keskustelu tästä viitattavuudesta nyt. Hienoa. Ja tietysti me toivotaan, että meidän tutkijat sitten näkyy siellä ja heidän niin kuin näkyvyys kasvaa sitä myötä, kun sitä aineista on kerätty. Mutta avataan ihmeessä ja jatketaan tästä.